Mun työ Fiksun kalasataman kanssa alkoi Kusaka-hankkeesta, Ilmastokatu ja siihen liittyvät nopeat kokeilut, mikä oli kalasatamassa aloitettu uusi konsepti silloin. Ja sen jälkeen isompiin EU-hankkeisiin, mitä ollaan tehty älykaupunkiteemoissa ja ilmastoteemoissa yhdessä. Sen jälkeen osaltaan myös sitten Fiksun kalastaman omaa tiekarttaan, muun muassa aurinkosähköratkaisuja ja ohjausryhmätyötä. Mun mielestä Fiksun kalastama on niin loistavasti lanseerannut yhdessä tekemisen, että on kaikki sidosryhmät mukana. Teolliset kaupunkiyritykset, tutkimus-, kehitys- ja innovaatiosektori ja erityisesti asukkaat, joita tarvitaan niin ratkaisujen hyväksymiseen. Monissa kuitenkin loppukäyttäjinä asiakkaat on ne, jotka ratkaisee, että toimiiko se ratkaisu, skaalautuuko se eteenpäin palveluna ja näin edelleen. Se osallistaminen, kaikkien ryhmien tasapuolinen osallistaminen on minusta erinomainen esimerkki. Rohkeus, avoimuus, iloisuus, se näkyy siinä tekemisessä, niin kun on joustavaa, mutta samalla myös määrätietoista toimintaa. Ja vaikka nyt nopeat kokeilut siitä yhtenä esimerkkinä, miten sitä kautta ja monen muun teeman kautta on viety viestiä maailmalle, niin Fiksu kalastama on tuonut siinä aivan loistavasti niin Helsingin viesti vieneen kunnianhimoisissa tavoitteissa. No mun mielestä näyttää siltä, että se on hyvällä tavalla leviämässä muihinkin aiheista, muihillekin alueille kuin kalastaman tyyppisiin paikkoihin. Ja kun kaupunki uudistuu, tulee erilaisia kaupunkikeskuksia ja kaupungin osia, missä näitä samoja teemoja voidaan viedä eteenpäin. Se on mun mielestä todella hienoa, että pystytään tätä Fiksu kaupunkihankkeen kanssa viemään eteenpäin. Eli yhdessä tekeminen ja suunnittelussa on kaikki tahot heti mukana. Meidän laajempaa teemaa.